muksujen kanssa siellä. Teiks kippaa. Joo, mut niinku, ne ei tehnyt duunia sen eteen. Tää mullekin katetaan kaikki tähän eteen. Niinku, se pitää olla oikein, kukaan ymmärrää, että mikä vittu on oikein. Mä oon joku jossain helvetin kuutetta, on joku kämänen niinku PSK, joku 24H paska täällä. Keskellä ei yhtään vittu mitään. Kaikki myönnään jollekin lannoitteelle. Kaikki on paskaa. Tuossa oli vajaansa, niin tuoha kattoo ja hinta on siinä lapulla. En minä ruppee siitä tinkimään, mutta se on halpa aato. Vaikka siinä, onhan se tietenkin niin aika keskeeräisenä, niin se on jäänyt, mutta halvalla lähtö. Että tuohan se katto, siinä hätikki, missä me asuu. Minä asun puutohostunut ja tuohon minä varmaan ostan puuta vielä tänäkin talvena niin pakkasia piellyjä mutta ei mitään siinä niin tuohon käymään minä oon täällä aina kotosalla ja kahdella se autokin kuntoon. Moro, moro! Päivä. Tuollahan se on siinä aato. Se on velipojalta jäänyt tuo projekti tuolle. Se meinasi, että se ei syöpisee. Ja no siinähän sitten kävi niin, että velipoika muutti ihan toiselle paikakunnalle, eikä se viihtänyt ruveta siirtelemään perässä aatua. Niin minä sitten ostin häneltä, ei minä maksanut kuin 100 marakkaa siitä, ajattelin, että minä ostan häneltä ja mitä siitä oli jäljellä. Ja ajattelin, että minä sitten myyn se osina eteenpäin koko aaton, niin
Eipä tuo, osaishan tuosta on lähtenytkin aika hyvin ja Pitte sanoi, että kyllä siinä on enemmän osannut kuin 100 markkaa. Niitä osista, niin ihan hyvin voitolle jääpi tuosta. Mutta nyt olisi hyvä saatu koko loppuosa, siinä on aatonkori on, ja siinä on lohkolötty ja sylinterikanssi, ja ne on ihan kaikki on kunnossa, ei ole mitään. Ja nämä nyt pitäisi saada pois, että pitäisi saada muuta tavaraa tuohon vai, ja ei oikein tilaa pitää tuosta autoa koko ajan tuossa, kun näin. Eihän se minun auto ole, eikä minä sitä rakentaa osso tehdä, se ei kummemmin sillä mitään. Hyvähän se, että joku sinä noita autojen kanssa tehnyt, minä muistin, sulla oli se japanilainen pieni auto silloin ja kastelin, että nätisti oli laitettu ja ajattelin, että sehän olisi kiva, kun sinä ostaisit kylän poika, niin laittaa nätisti tämänkin sitten. Ja ihan niin Ois se hinta, ois niin. No ei minä kesto enempää, se on se 500 markkoa tästä minä ottaisin ja kiitos vaan, oli kyllä hyvä ja mukava kun löytyi ostajia minäpä syötelen sulle sitten myöhemminkin ihan varmana tarvii noita puuta kun pakkasta on. Nyt mitenhän se tuikin niin, että kylmeneeköhän se välämpiäköhän se tästä nyt, että ei vielä tiedä, mutta sitten kun on kovat pakkaset 30-40 astetta, kyllä sitä puutonkin menee, niin minä sitten soittelen sitten aina kun tarvii. Tuo sitten mulle niitä puuita. Kiitoksia vaan ja mukavia touhuja Aatonnin kanssa ja mehän vielä nähdäänkin varmaan ja että mukava päivän jatkua ja Aaton kanssa